tehnyt väärin, jos mäkin haluun palase. Jos mä lainan satase, kriipattamaan alase. Eikä pitää sanoa tää jos stadin metro. Puski on lipun tarkastaja, tohtori Ghetto. Tiedän yhden mestan, mistä muilla ei oo tietoa. Saat vahvaa tai mieto, tytöt hartioita hiero. Et oo valmis, mitäs leikki läksi? Ei oo rap shit, jos kämpille jäi vikat jätsit. Etkä pääse niitä takas hakemaan. Mut ei haittaa, täällä on kaikki paljon parempaa ja halvempaa. Valitettavasti sä et nyt sitä taju, että matkan lipussa se lue missään kohtaa menopalu. Muistat teste Tchernobyli, tää vielä pahempi. 3 päistä jänistä, en kato ei sen tarkemmin. Teillä käytetään niitä hanskoi, sanotellaan vasiks. Täällä kaikilla samanlaiset hanskat niinku paparis. Hyvät käytöstavat hukas, et pääse takas kotiin vaikka niin sulle lupas. Lähinnä vaan paha tapa ärsyttää välillä. Pohjoisen gangsteri alla Ruotsin kädillä. Lehmän kello on mun aate, Foucault's on mun mekka. Rinta ahistaa niinku sen päältä ajais rekka. Hymyile kivasti, mutta tästä kasvaa sarvet. Kepet mullat haudan alla, helvetti jossa moni sarvi pääsi härkikaulan ympärillä on kettinkin. Piikki aita ympäröi täällä yllä syntisten. Syöksetää tulta, mutta mä demonien kynsisen. Tuonne Lankoskessa uis hilmättömiä kaloi. Lautasel radioaktiivisi lihapaloi. Täällä sua ei seivaa edes kreikkalaiset jumalat. Rinkuloita donitsei, myrskyn läpi puhallan. Kumaran tyypin edessä, joka keksi humalan. Mä lähenen takastuu hirviöiden juoman pulahdan. En tiedä kuka on, onko aave vai humanoidi. Päähän auksi demoneille on kasettisoiti. Järsin omi jänteet, keitän soppa omist luista. Loihin pahoin henki saa voimaa kuolleesta sieluista. Tekee sulle haavoja,